We are very happy with this venue. It's well located, it's very familiar to all of us here, and it's the usual venue for us to meet our travel trade colleagues in Finland. Meillä on noin 80 tapaamista ja pilotetaan koko viikko mukaan, niin puhutaan melkein 100 tapaamista. Kyllä tämä on ehdoton paikka tehdä kauppaa ja kauppaa myös tulee. Uusia asiakkaita ja paljon uusia kontakteja. Contacts so far have been fantastic and looking forward to a few more great ones.